Entäs jos näin ajankohtaisesta asioista, mitkä sinua mietityttää, niin jos sä nyt saisit kirjoittaa kolumni tai mahdollisesti yhden luvun tuohon kirjaan lisää, niin mistä aiheista sä sen kirjoittaisit? Mikä sinua mietityttää tai mikä on? Mulla on tällä hetkellä sellainen onnellinen välitila menossa, että meillä on kesän keikat tässä niin takana ja me koitamme vähän niin kuin lomailla ja se tarkoittaa sitä, että mulla on pää täysin tyhjä. Mutta ei tällä hetkellä vituta mikään ihmeemmin eikä edes ahista. Emme halua lisätä tuohon mitään. Se on siinä. Onko se siis niin, että jos taiteellinen luovuus tulee siitä ahdistuksesta, niin se tarkoittaa sitä, että sun taiteellinen panos on tällä hetkellä tyhjä? Kyllä se sitä tarkoittaa, että ei mut tällä hetkellä kiinnosta niin edes se minun pääasiallinen toimi, eli joku vaikka biisien tekeminen. Mä haluaisin nyt esimerkiksi nukkua vaikka viikon, mikä tuntuu olevan täysin mahdotonta, mutta niin se on kuitenkin tavoite tässä lähiaikoina ja katsotaan sitten sen jälkeen, se rupeaa taas elämä maistamaan. Niin, vielä puhutaan tuosta itse kirjasta, niin sä oot sanonut tuossa aikaisemmin, että sun päätarkoituksena, miksi kirjoittaa kirjan, on ärsyttää. Ärsyttäminen on semmoinen voima, mistä saa pirusta. Siis se lähtökohtainen fiilis, kun rupeat kirjoittaa jotain juttua, niin kun sä tajut kirjoittaessa, että tää tulee ärsyttämään mahdollisimman monia, niin se tavallaan palkitsee jo siitä kirjoittaessa. Sitä niin kuin naurastelee itsekseen ja tajuaa, että nyt löytyy mehevä aihe, että tästä suuttuu moni. Ja sitten kaikista parasta on sen jälkeen tuleva palaute. Aika monesti on tullut sellaista aika vihastakin sähköpostia, niin erityisesti naispuolisilta, niin se on jotenkin semmoinen, tulee semmoinen fiilis, että heitä emme tarvitse tällaisesta kirjoittamisesta palkkaa, kun tämä on näin saatana hauskaa. Mut kyllähän se kuitenkin siitä saat palkkaa. Kyllä mä luulen, että se on kuitenkin rahaa. Vielä puhutaan nyt tuosta mieheydestä, kun puhuttiin naisellistakin, että se on myös semmoinen, missä jonkun verran kirjoittanut tuossa. Sulla on esimerkiksi just tämä Kesämies on eri, jos sä kirjoitat, tajuat, että sulla on miesten maailmasta paljon opittavaa. Mitä? No minä en osaa oikein tapella nakkikioskijonoissa enkä taksijonoissa, tai yleensäkään tapella, että joku jos tulee haastaan riitaan, niin me yleensä puhu se pyöryksiin. Se on semmoinen taito, mikä pitää kyllä opetella tässä vuosien saatossa, että kuitenkin semmoinen kunnon turpiinveto-meininki, niin se toimii tässä maassa loistavasti. Se tulee ensimmäisen mieleen. Sitten minun pitäisi osata auton moottorin anatomia. Minä en osaa korjata autoja. Ja luulen, että muuten on kyllä aika hyvin noin nappulat kohdillaan. Ei sille niin kauhean isoja ongelmia sitten ole. Vielä tuosta naisellestä yksi kysymys, että kun sä tavallaan niin siinä kritisoit naista, niin sä oot myös sanonut, että sä samalla katsot itsesi ehkä naista. Voitko selittää tätä? No fakta on se, että se, joka lukee nämä jutut ja ymmärtää sen, että tuo jätkä nauraa itselleen enemmän kuin naisille, niin se on ymmärtänyt tämän kirjan pointin. Elikkä se, että jos me kirjoitan naisesta jutun, niin enemmän se kertoo minusta kuin niin kuin naisista yleensä. Eli se kertoo siitä, että miten minä ajattelen, että sitä kautta, että minkälainen arvomaailma minulla on tai Hynysellä on. Ja minä niin kuin monesti näkisin niin, että jos me kirjoitan oikein halveeraavan tai semmoisen vittumais-sävytteisen jutun naisesta, niin se tavallaan on enemmän pirulua minulle itselleni ja tuonne minun asenteisiin ja monien muiden miesten asenteisiin. Koska minä aika hyvin väitän tietäväni sen, että miten mies ajattelee. Ja ne ajatusrakennelmat on kyllä sen verran yksinkertaisia, että kyllä niitä kannattaa vähän kritisoida.
Sitten mennään vielä sun syksyn suunnitelmiin, että no se, joo, mennään, että sun kirjasta otetaan 4. painos ja sit saa olla keikkailee. Kerrot sä, milloin Kotiteollisuus alkaa taas keikkaa? Meitä keikkaa koko ajan, että olen tänne solo-uralle. Äärimmäisen naurattavaa muuten. Bändi jatkaa toimintaa lokakuun puolivälissä joulukuun puoleen väliin asti. Ja siinä tulee jonkunnäköistä kokoelmalevyjä näitä, mutta puhutaan niistä sitten, kun on niiden aika. Muuten ajattelin tuonne lokakuun puoliväliin asti oikeasti lomailla, eli tän jo huomisen päivän jälkeen, me vielä huomisen päivän pasteeraan tuolla kylillä, niin katoan jonnekin. Mutta siis huomenna voi nähdä Tapastia. Joo, mä jossain Lilitipilleessä laulamassa Maritta kuulla, että jos haluatte kuulla, miten naisen tekemä kappale raiskataan, niin se on mahdollista huomenna. Hyvä, kiitoksia Jouni Hyninen. Ja tämä kirja on nyt tuolla suomalaisessa kirjakaupassa alennuksessa, olisiko ollut 20 € vähän vajaa. Ja Jouni Hyninen signeeraa tuossa kaupan pöydässä nyt sitten. Onko sinulla jatkamaan loppuun mitään älykästä sanottavaa? Mulla ei ole yleensäkään älykästä sanottavaa, joten kiitos, nähdään. Kiitos.